ollaan nyt kannettu 46 pakettia laminaattia, aika monta pakettia kiviä, vähän lisää paneelia, sitten vielä kaikki muu romu ja sitten huomenna jatkuu vielä. Tänään päästään aloittaa ja tuota olohuoneen seinää ja huomenna sitten haetaan lisää kiviä, koska nyt kävi niin, että Volvossa ja plus tää peräkärry ei riittänyt niin kuin toi paperi. Niin huomenna uusi keikka. Täällä näkyy nämä laminaatit. Laminaatit tuossa, noi toiset. Ja sitten tässä on makkarin seinän tällainen 3D-paneeli, mikä tulee yhteen seinään. Me saatiin tuollainen paperipahoisin kassalta ja mä annoin sen Mikalle jossain vaiheessa sitten kun me oltiin lähdössä, kun tämä paperi pitäisi näyttää siinä, kun lähdetään sieltä hallista. Niin Mika sanoi, että hän ei ole ikinä nähnyt myös mitään paperia, hän ei ole saanut paperia käteen. Mut tsa-tsaa! Mikäs täältä löytyy? Mitenkä se kulta oli? Oliko sä koskaan nähnyt sitä paperia? Eh. Mitenkä se yhtäkkiä löytyi tuolta, mihinkä sä oot pakan? Mä otan tän nyt talteen. Mitä nyt tehdä? Minkä mennä? Niin. Siinä on tärkeä juttu. Mitä sä et osaa, niin ei tarvitse osata. Menee. En ole ihan varma, mutta saattaa äsken avata ohjekirjaa. Selvisikö? Ei avannut. Ja itsekö kekkasit? No itse keksin. No, me ollaan nyt laitettu nää mustaksi nää kaikki. Mistä mahdollisesti voisi pilkottaa. Ei tietenkään pilkota, mutta jos pilkottaisi, niin se pilkottaisi näistä kohdista. Näihin tulee sitten vielä rasiat kiinni. Siksi aikaa kun laitetaan se kiinni. Ei käy silleen, että me mitataan se reikä ja sitten käy niin, että ne ei ollutkaan sinne ja sitten ollaan kusessa. Vaan niihin laitetaan tämmöset rasiat siksi aikaa kun tää laitetaan. Me laitettiin nyt TV tuossa kiinni tohon ja seuraavaksi aletaan sitten laton kiveä. Siinä onkin pikku homma. Tuli pipi. Mistä sä sait sen? Mä itekään tiiä. No mä tiiä. Se tuli siitä, kun me asennettiin TV-tasoa. Saatu tehtyä tätä kiviseinää. Aika pitkälle, ei ole enää paljon jäljellä. Ihan pieni soiro enää tonne ylös. Ja sitten nämä olohuoneen kaikki seinät oli maalattu. Niin niissä on nyt ihan lopullinen maali. Huomenna tulee tasote vielä tähän lattiaan. Ja sitten saan keltaan laittaa pikkuhiljaa laminaattia, mikä on ihan sika hienoa, koska se on niin kovatöinen homma, että ihan kiva päästä sitä tekemään. Jos tykkäsit siitä, mitä äsken näit, niin laita peukku ylös
Ja jos haluat jatkossakin seurata, että mitä me touhutaan siellä Raksalla, ylä- ja alamäet ilman filttereitä, niin tilaa meidän kanavaa.